itsenäisen Suomen juhlapäivää. 91-vuotisen taipaleen aikana Suomi on ehtinyt nähdä 2 maailmansotaa, kylmän sodan aikaisen kaksinapaisen maailman tuhon sekä viimeisimpänä kansakunnat yhdistävän globalisaation. Tänä aikana Suomi on kehittynyt köyhästä agraarivaltiosta moderniksi, länsimaiseksi sivistysvaltioksi. Itsenäisyys ei ole ollut mikään itsestäänselvyys. Demokraattisen yhteiskuntajärjestyksen eteen on maassamme tehty työtä itsenäisyyden alkupäivistä saakka. Isänmaata on puolustettu niin pieniä kuin suuriakin vihollisia vastaan. Puolustettavaa riittää myös nykyisessä Suomessa. Maailmalla riehuva finanssikriisi on ulottunut pohjoiseen lintukotoomme sen tuhojaan alueeseen tai toimialaan katsomatta. Metsäyhtiöiden alasajo, rakennusteollisuuden hiljentyminen ja yleinen mieliala talouden hiipumisesta mietityttää varmasti meistä monia. Nuorena opiskelijana katson kuitenkin tulevaisuuteen positiivisesti. Vaikka globalisaatio näyttääkin nurjat puolensa, olemme varautuneet siihen. Pohjoismaalainen hyvinvointivaltiomalli näyttää kyntensä juuri vaikeina aikoina. Suomeen hyvästä yhteishengessä rakennettu yhteiskuntajärjestelmä ei jätä ketään pulaan tällaisinakaan aikoina. Jokainen irtisanominen on kuitenkin aina jonkun henkilökohtainen katastrofi. Työmarkkinajärjestöjen yhteistyö, tapahtuisi sitten valtakunnallisen tai paikallisen sopimisen kautta, on mahdollistanut maamme kehittymisen vakaissa oloissa. Metsä on nähty puilta, eikä Suomessa onneksi ole minkään kansanryhmän ollut tarvetta turvautua muun muassa Ranskassa viime vuosina nähtyihin mellakoihin. Vaikka Suomessa tuntuukin nyt olevan vallallaan suhteellisen synkät ajat, mieti, millaista aiemmin on ollut. Miten on mahdollista, että Suomi on kokenut muodonmuutoksen köyhästä maatalousmaasta Pohjolan japanilaistumisen kautta maailman kilpailukykyisimmäksi taloudeksi? Jos nyt näyttää huonolta, niin miltä kaikki vaikutti viime vuosisadan puolessa välissä? Toisessa maailmansodassa Suomi otti mahdottomalta tuntuneen torjuntavoiton itäisestä naapurista. Voiton hinta oli kuitenkin kova. Reilu 90 000 kaatunutta ja vajaa 200 000 haavoittunutta, Karjala ja Petsamo sekä sotakorvaukset ovat vielä hyvin maamme muistissa. Suomi maksoi vaaran torjumisesta kunnon hinnan korkojen kerran. Toisen maailmansodan aikana ja vielä sen jälkeen jaksoimme kansana taistella niiden asioiden puolesta, jotka meille ovat tärkeitä. Itsenäinen maa, demokratia ja tasapuolinen oikeusjärjestelmä olivat suomalaisille niin tärkeitä asioita, että niistä haluttiin pitää kiinni kirjaimellisesti henkeen ja vereen. Kunnioitetut veteraanit, olette tehneet suoraan sanottuna uskomattoman työn. Neuvostoliittoa vastaan sodittujen talvi- ja jatkosotien kauheuksien jälkeen alkoi uusi taistelu. Suomi maksoi itäiselle naapurille nykyrahassa mitattuna noin 4 miljardia euroa sotakorvauksia vuosien 1945 ja 1952 välisenä aikana. Kuinka moni Suomen puolella uskoi, että maamme pystyi tuohon? Ani harva, tuskin kukaan. Itseni ja koko ylioppilasliikkeen puolesta haluan lausua teille kiitoksen kaikesta, mitä olette tämän eteen tehneet. Ilman teitä en välttämättä olisi tässä puhumassa mahdollisuuksista, demokratiasta ja tasa-arvosta. Teidän ansiostanne Suomi on mahdollisuuksien maa. Täällä jokaisella on samanlaiset mahdollisuudet tehdä oma elämänsä. Menestymiseen ei vaadita korkeakoulututkintoa, rikasta sukua tai oikeaväristä puoluekirjaa.
Suomessa mahdollisuudet menestyä ovat jokaisella kansalaisella. Näistä mahdollisuuksista täytyy myös jatkossa pitää kiinni. Näillä sanoin tahdon toivottaa